No niin. Tästä lähtee liikkumiset taas liikkeelle. Elikkäs ensimmäinen super rauhallinen kävelylenkki. Täytyy käydä vähän testaamassa, että jalat kantaa ja ei heti kupsahda mihinkään pöpelikköön. Tää on tämä meidän talon takaa kulkeva, ei edes puolivalmis, mutta vähän siihen suuntaan pururata. Ehkä tässä joskus vielä jonain päivänä pääsee oikeasti sauva kävelemään. Toivottavasti tänä syksynä vielä. En tiedä kyllä yhtään, että minkälaisella aikataululla tämä tästä valmistuu. Ei täällä mitään ole tapahtunut oikeastaan. Sen jälkeen kun mä kesällä joskus kävin kävelemässä. Aina vaan on semmosia mutaisia kohtia. Tämmöstä. Möykkystä, köykkystä. No ehkä, jos nyt olisi ihan normaalikunnossa, niin varmaan tässä jo pääsisikin sauva kävelemään ehkä jollain tavalla. Kyllä vielä vähän hengästyttää. Mutta tuntuu kuitenkin jo aika hyvältä. Mukava tulla ulos haistelemaan raitista metsäilmaa. Alkaa olla kyllä niin jo kerta kaikkiaan pitkäveteistä tuo sisällä pysyminen ja ei paljon minkään touhuaminen, että kyllä sen täytyy jo riittää. Tänä viikonloppuna täytyy keksiä ihan oikeasti tämmöisiä ensimmäisiä hauskoja juttuja, joista onko tämä kävely. Ihka ensimmäinen.